Yo estoy a sano de que me esté. Ni ya hay cosas, ya, no, ya mucho, sen, yo estoy en taco. Niin. Kauheasti kun mua ei pelottanut, kun mä aloitin sen potkulautailemisen. Mä uskallan. Mitä minun mielestäni tarkoittaa johtamisen, toimeenpanon vahvistamisen ja kokeilun kulttuuri? Kuten me lastenkin kommenteista huomasimme, nuoret ovat innokkaita, ennakkoluulottomia ja valmiina hyppäämään uuteen. Meillä kaikilla on paljon ideoita. Ne eivät kuitenkaan voi päätyä kokeiltavaksi, ellei niistä kerro muille. Meillä kaikilla on varmaan ajatuksia ja ideoita siitä, miten työntekoa voisi parantaa ja tehostaa. Joku käytäntö tuntuu ehkä vähän aikansa eläneeltä. Jonkun asian voi hoitaa nopeammin ja tehokkaammin netissä. Minkälaisia muita ajatuksia meillä voi olla työnteon parantamiseen? Ollaanko me valmiita kokeiluun? Me valtion työntekijät pohdimme näitä kysymyksiä ja ideoita jo edellisissä kärkihankkeissa. Silloin saimme kasaan 4000 ideaa, joista parhaimpia toteutetaan jo tänä päivänä. Tämän vuoden tavoitteena on saada kerättyä nopeasti ainakin 2015 uutta ideaa. Onko sinun ideasi mukana? Innovaatiot eivät synny vain työryhmissä. Parhaat ideat saattavat olla meidän arjessa, lapsimme mielessä tai työyhteisössä. Lähempänä kuin uskommekaan. Ollaan valmiita rohkeisiinkin ehdotuksiin. Niistä voi syntyä uusia toimintamalleja. Ihan niin kuin lapsetkin toteavat, uskalletaan kokeilla. Tehdään se yhdessä.